ensimmäinen lähti siitä, että pare erotti ja remontti oli ajankohtainen, kun rupesi entiset olemaan siinä pistissä, että niitä piti aika paljon hitsata. Ja sitten oikeastaan toinen oli se, että eläimet on kasvanut tässä ajassa, mitä on siihen tehty tuon alettuna. Niin saadaan sitä väljyyttä sinne makkuualueelle. Siitä se sitten se ajatus lähti, että kokeillaan joustoparsia ja ne on nyt niin osoittautunut näissä. Joo, ja entiset oli malmilta ihan älyttömän huonot. Ne oli niinku ergonomisesti huonot, että oli hirveästi lonkkapättäjä tuli ja että se ei ollut niinku eläville hyvä ollenkaan. Ja te olette myös tuo no ilmanvaihdo-ohto uusinonna luontaiseksi, niin niitä aika lailla näihin jonkun aikaa oleviin navetoihin ollaan tehtykin, niin mitä kokemuksia siitä on? Jos sen talvin jälkeen, niin ei voi moittia, että jännityksellä odotettiin sitä, että jäävyttäänkö siellä, mutta ei se oikeastaan, ei sitä ollut sitä, että se oli vähän niin kuin säätövika se, että se yhden kerran kävi vähän viileämpänä tuolla. Viime kesä osoitti sen, että meillä oli ensimmäinen kesä 17 vuotta, että meillä ei navetassa ollut kuulua. Niin. Joo, ja nyt tietää sitten, että mitä on hyvä ilmanvaihto. Joo, että sehän on ero on kuin yöllä ja päivällä. Että. Kyllä. Ja parasta niin kuin minusta meille sen hyvän ilman lisäksi niin on se, että nyt se on tosi hiljainen. Kyllä. Kun meillä hormit tuolla katolla osalta huhtikuusta lokakuuhun täysillä, niin se on uskomaton se melu, mikä on navetassa. Ja nyt kun ne on kokonaan pois, niin se on tosi hiljainen. Lamputkin vaihitte ledivaloihin, niin sinne energiatehokkuus ja no, joo, ja tiesä päässä niin, entiset. Kyllä. Ja onhan se kustannustehokaskin tuolle, että kyllä sähkönkulutus on tippunut niin voimakkaasti. Joo, se on niin kuin se taloudellinen puoli tässä, että oman hyvinvoinnin lisäksi, niin se, että kun me saatiin ne puhaltimet pois tuolta ja lamput vaihdettua, niin monta sattaa tippuu niin kuukautta kohti sähkölaskua. Ja nyt viimeisimpänä näyttää nuo ritilät vielä. Muovitatte, kumitatte. Tai meillä on kiinteät. Joo, mutta ne. Joo, ja se on käytännössä siitä, ne on sanotaanko, että 18 vuoden aikana hyväksi liippautunut. Joo. Yhden kerranhan ne on jyrsitty jo. On teko hengitetty, on mutta jyrsitty. Se on mennyt jo mutta sitä. Se varmasti. Varmaan tihemmin pitäisi jyrsiä, mutta sitten se matoutus tuli siinä, että jos sillä saisi sitä hyvinvointia siihen. Jalkaterveyttä ja tämmöistä, vaikka ei sitäkään ole ongelmana ollut se jalkaterveys vielä, mutta onhan se niinku eteenpäin. On, liukkaus on se pahin juttu. Joo. Ja tällä haette eläinten hyvinvointia ja samalla myös omaa hyvinvointia, ja kun eläimet voi hyvin, niin samalla myös itsekin voi paremmin. Joo, sitä ollaan niin. Symbioosissa, kyllä. Kyllä. Minä toivotan teille työn iloa ja hyvää säätä näin kevääksi ja voimia nyt kiivaaseen aikaa ja hyvää kesän jatkoa. Kiitoksia. Joo. Kiitos.